Oikein hyvää päivää katsojat ja tervetuloa seuraamaan Fortnite-sarjan osa 4. Mutta taas Zero Pointti käyntiin ja pelaamaan. Hyvä ja tuttu ja turvallinen ländi taas. Eli sama ländi mikä aina. Ihme, kun tuossa perätorissa ja tässä on molemmissa tuo chesti. Ei ole nimittäin hetkeä ollut molemmissa. Tääkin sun tulee taas niin hyvin. Milläs tää on? Jäjä. Tommos. Mennään luuttamaan tää koko paikka loppuun. Onks tää minkäs? Tää on tämmönen viikko. Joo. Ollaan tyytyväisiä. Emme ampunut kahta ohi. Kuinka kaukaa täällä?
Niin, tässähän voisi puhuakin. Mutta tää peli on mennyt jo 8 minuuttia tätä, joku 7 minuuttia tullut tätä videoa. Joku 6 minuuttia. On taas lipussa 6 ammoa. Haluu ARL. Panoksia. Meillä 34 pelaajaa. Vihdoin AR. Nyt ei ole tyttöys pitkän AR. Missä täällä voisi? Varmaan tuu. Thank you.
It's a hat light. Miten voi olla totta? Tässä on kaksi. Meillä on tässä on yksi, mutta oliko se joku niin muu selkään? Että se sai miut. En kyllä tiedä, tosiaan en tiedä. Mutta kiitos, että katsoitte tämän Fortnite-videon. Käykää katsomassa minun aikaisemmat Fortnite-videot ja kaikki muutkin videot. Ja tilaa kanava, muista. Ja nähdään huomenna seuraavan videon parissa. Se olisi moikkaa!